Eli tää on pieni, tää on siis mun YouTube-kanava. Ja kumpa tää nyt nettiin kaatuis, mä vannon, ettei se kaadu. Mut silti aivan sama, koska nyt mä oon tehnyt tällaisen pienen YouTube-kanavan. Ja tosiaan seuraava video, mikä tulee, se voi olla vielä tällainen, mutta joko seuraava tai sitten sitä seuraavaa tällaista videoa seuraava on tämä, mikä tämä on? Niinku Microvolts-video. Mutta sitten sen jälkeen tulee Minecraft, Microvoltsin jälkeen. Tän siis, ne tulee silloin tällöin. Mutta ehdottakaa siellä kommenteissa, mitä mä sanon, niin ehdottakaa kommenteissa, että mistä pelistä minä tekisin videoita, kun mä en tiedä mitään hirveän hyviä. Tai no, The Binding of Isaac. Ja niin, jotain. Tai mä pelaan jotain muu autopeliäkin tällä. Mut joo, tällaista. Ja muistakaa tilata mun kanava. Tai no ei välttämättä tarvi. Kunhan edes tykkäätte sitä like-nappia tai laitatte kommi, että oli hyvä. Mut sitä mä en kyllä, tai no kyllä nyt muutama voi tulla sellainen, että tää on kyllä niin huono video, että ei kyllä yhtään huvittaisi katsoa. No jos sellainen tulee, niin ei tietenkään tarvi katsoa, jos ei huvita. Mut joo, nyt se on moikka.